Morjesta, minä olen Mikko Koho. Ja mä oon Tuumas Karanko. Ja tämä on Trade Talk. Trade Talk on uusi talk show-formaatti, jonka tarkoitus on perehtyä Airsoftin maailmaan. Teiltä, hyvät katsojat, toivotaan ideoita siitä, että mitä meidän tulisi täällä oikeastaan käsitellä. Tänään meillä on aiheena Mint Airsoftin painavat biokuulat ja Mikko kertoo meille niistä vähän enemmän. Me saatiin TYV Rhinelandilta materiaalit, jotka tosiaan osoittaa sen, että kaikki valkoiset Mint Airsoft-kuulat ovat biokuulia. Näissä painavissa kuulissahan oli 3 pääraaka-ainetta. PLA-muovi, ceriumoksidi ja bariumsulfaatti. Kerro vähän niistä. Joo. Tosiaan PLA eli polylaktidi on uusiutuvista raaka-aineista valmistettu biohajoava termoplastinen alifaattinen polyesteri. Tämä sanahirviö ei sinänsä itsessään sano juuri mitään, mutta todettakoon, että PLA on biohajoava muovi. Hajoaminen kestää kaatopaikkaolosuhteissa aika pitkään, sillä PLAta hajottaa 2 eri bakteeria, jotka tarvitsee siihen hajottamisprosessiin valoa, sopivan lämpötilan ja happea. Ja sitten kun kaatopaikoilla materiaali pakataan silleen tiiviisti, niin se vähän hidastaa sitä hajoamisprosessia, joka saattaa sitten niin kuin normaaliolosuhteissa kaatopaikalla kestää useita vuosia. Oliko myös niin, että PLA-muovi oli yksi yleisimmistä muoveista ja että sitä tavataan muun muassa teepusseissa ja joissakin kertakäyttöastioissa? Joo, käytännössä näin, että kun käyt kahvilla, niin törmäät PLA-muoviin. Meillä ei tarkkaa niin kuin, prosenttimäärää siitä, että kuinka iso osa maailman muoveista on PLAta, mutta hyvin merkittävä osa kuitenkin. Sitten oli bariumsulfaatti. Kerro vähän siitä. Joo. Tämä bariumsulfaatti on näissä kuulissa siis täyteaine, millä säädellään sitä kuulien painoa. Bariumsulfaatti itsessään on ympäristölle turvallista, sillä se ei liukene veteen, eli se menee käytännössä vaan suoraan läpi ihmisistä, eläimistä ja kasveista. Missä tätä bariumsulfaattia tavataan noin niin kuin muuten? No muuten bariumsulfaattia tavataan esimerkiksi röntgenkuvauksissa, eli sitä käytetään varjoaineena, missä niin käytännössä jos kuvataan suolistoa, niin sitten juodaan bariumsulfaattia. Viimeisenä oli vielä ceriumoksidi. Mites se sitten? Kyllä. Myöskään ceriumoksidilla ei ole tiedossa mitään haitallisia ympäristövaikutuksia, ja näissä kuulissa ceriumoksidia käytetään myös painon säätelyyn. Ja oliko vielä niin, että bariumsulfaatin ohella ceriumoksidia on käytännössä suhteessa enemmän kuulissa ja vaikuttaa siihen, että saadaan just tehty näitä painavia biokuulia? Joo, tai itse asiassa ceriumoksidia, niin sen määrä kasvaa koko ajan, mutta bariumsulfaatin määrä ei muistaakseni ollut ihan sellainen suoraan lineaarinen siinä niin kuulien koostumuksessa. Okei. No sitten oli se paperityö. Mikko, millainen homma? Tosiaan se selkein ja tärkein paperi tässä on EN 13432 standardi, joka on virallisesti pakkausmateriaaleille, mutta se sovelletaan tässä paremman puutteesta, sillä Airsoft-kuulille ei ole omaa standardia, ja PLA myöskin yleensä käytetään pakkausmuovina, mikä näiden kuulien pääasiallinen materiaali oli. Eli tosiaan tämä EN-standardi on siis biohajovuusstandardi, ja se itse asiassa asettaa rajat herkästi haihtuville aineille ja raskasmetalleille, sekä sitten biohajovuuden puolesta, että asia täyttää tämä standardi, sen on hajottava kemiallisesti vedeksi, hiilidioksidiksi ja mineraaleiksi, ja lisäksi sen materiaalin pitää hajota 90% puolessa vuodessa kompostiolosuhteissa. Hajoavuuskriteerin mukaan sitten taas tämän materiaalin tulee 12 viikon kompostoinnin jälkeen olla hajonnut 90% niin, että se mahtuu 2x2 millin verkon läpi. Eli kokonaisuudessaan tämä aine pitää täyttää 3 kriteeriä. Ensimmäinen on se, että näitä vaarallisia aineita on riittävän vähän. Joo. Toinen on se, että aine hajoaa 90% puolessa vuodessa kompostiolosuhteessa. Joo. Ja kolmas oli vielä se, että 90% aineesta pitää hajota 3 kuukaudessa niin pieniksi palasiksi, että ne mahtuu 2x2 millisen verkon läpi. Jep, ja kaikista tärkeimpänä tosiaan se, että hajoaa luonnollisiksi aineiksi, vedeksi, hiilidioksidiksi ja mineraaleiksi. Aivan, joo. Eli kun ne 3 kriteeriä täyttyy, niin tuote on ympäristöystävällinen. Oikeastaan meidän täytyy tässä vaiheessa erottaa biohajovuus ja ympäristöystävällisyys toisistaan, koska niin kuin
Mikään toiminta, joka vie luontoon aineita, jotka siellä ei niin kuin lähtötilanteessa ole, niin järkyttää tavallaan, sekoittaa sitä niin kuin luonnollisten aineiden tasapainoa, joka siellä on. Eli onko tämä vähän niin kuin sama juttu kuin esimerkiksi pesuainefirmojen kohdalla, jotka markkinoi niitä esimerkiksi zeoliinittomina, niin siitä huolimatta, kun sitä ainetta päätyy luontoon, niin se järkyttää sitä luonnon tasapainoa ja ylipäänsä sitä, että miten se luonto voi. Kyllä. Eli siis vaikka otetaan joku biohajoava muovikassi tai joku, jos se viedään luontoon, niin se näytetään hajota sinne, niin ne hajoamistuotteet, vaikka ne on luonnollisia, niin muuttaa sen alueen tasapainoa niiden hajoamistuotteiden osalta. Tuomas, minkä takia me Tradesoft julkaistaan tieto siitä, että nämä on myös bio oikeastaan vasta vuosi sen jälkeen, kun nämä on tullut markkinoille? No ihan ensiksi haluttiin selvittää, että se informaatio, mitä saatiin valmistajalta ja näiltä organisaatioilta, mihin oltiin yhteydessä, että mitä se oikeasti tarkoittaa. Käytännössä siis, kun meillä on nämä 3 pääraaka-ainetta näissä painavissa kuulissa, niin selvitettiin vähän, että missä muissa tuotteissa niitä esiintyy ja toisaalta miten ne on vuorovaikutuksessa luonnon kanssa, että voidaan sitten oikeasti rintarottingilla myydä niitä biohajoavina kuulina. Oikeastaan tästä jatkumana, minkä takia me Tradesoft ylipäänsä julkaistaan oma raskas biokuula? No painavat biokuulathan on ollut tosi kysyttyä niin kuin viime vuosina. Ja niin me haluttiin varmistaa, että jokaiselle pelaajalle löytyisi se oikean painoinen kuula ja vieläpä biohajoavana. Eli tämä on tosi keskeinen osa sitten tätä meidän Mintaisot-projektia. Ja noin niin kuin yleisesti voidaan sanoa, että me yrityksenä halutaan myös varmistaa se, että meidän jalanjälki on mahdollisimman pieni ja sitten, että me edistämme sellaista airsoftia, mikä voidaan sitten viedä eteenpäin myös tuleville sukupolville. Eli tämä on arvokysymys myös. Kyllä, ehdottomasti. Kerro mulle, mikä on Mintarsoftin tärkein tehtävä? Mintarsoftin tärkein tehtävä on tarjota jokaiselle pelaajalle suorituskykyinen biohajoava pelikuula. Mintarsoft on myös elinkaarituote, mikä tarkoittaa sitä, että me kerätään asiakkailta palautetta, viedään se eteenpäin valmistajalle, jonka kanssa sitten kehitetään sitä kuulaa yhä paremmaksi. Miten tämä vertautuu muihin kuulabrändeihin? No, muilla kuulabrändeillä tämä tiedonkulku ei ole välttämättä yhtä suoraa tai tuloksellista, eli käytännössä kuluttajille ei ole samanlaista mahdollisuutta vaikuttaa sen kuulan kehitykseen. Tuomas, näytä vielä meidän katsojille, että mistä tunnistaa biohajoavan mintun. Joo, eli näissä valkoisissa raskaissa kuulissa niin pullo on pysynyt muuten samana, eli etupuolelta löytyy tämä normaali etiketti, mutta sitten taakse on laitettu tämmöinen biotarra, mistä tunnistaa, että kuulat on biohajoavia. Muistutettakoon kuitenkin vielä se, että jos olet hankkinut aiemmin näitä valkoisia raskaita kuulia, niin ne on ihan yhtä lailla biohajoavia, eli samat aineet pysyy edelleen siellä. Vedettekö tässä vaiheessa oikeastaan koko keskustelua hiukan nippuun? Tietyllä tapaa ei ole olemassa ympäristöystävällisiä kuulia tai ympäristöystävällistä airsoftia tai ylipäänsä ympäristöystävällistä harrastamista tai kuluttamista. On vain ympäristölle haitallisia ja ei niin haitallisia vaihtoehtoja. Eli toisin sanoen, harrastit sitten jalkapalloa, jääkiekkoa tai mitä tahansa muuta harrastusta, niin kannattaa valita se harrastus ihan oman tunnon mukaan. Tämä oli maailman historian ensimmäinen Trade Talk. Kiitokset katsojille. Tässä vaiheessa me halutaan ainoastaan enää kuulla teiltä, mitä me voidaan tehdä paremmin ja mitä me voidaan tehdä ensi kerralla. Trade Talk tulee tekemään paluun. Kiitos. Kiitos.